Atte Ojanen. Ja mistä päin Suomea olet kotoisin? Helsingistä. Atte Ojanen Helsingistä on tässä mun edessä ja mä kuultiin, että Herra on tehnyt jotain tosi valtavaa sun elämässä. Joo, mä... Kerrotko meille ensin, että mikä sulla oli aikaisemmin? Mikä oli diagnoosisi? Mistä sä oot parantunut? Minkälainen sun tila oli aiemmin parantumista? Siis mullahan tää... No siis... Mistä sä kärsit? Niin, mä kärsin vähän niinku siitä, että kun mä en saanut tarpeeksi melatoniin, niin mulla oli vaikea nukkua. Unettomuudesta? Niin. Sä kärsit siis unettomuudesta, joo. No. Kuinka kauan? Vuosia vai kuukausia? No siis mä varmaan tässä oli, no voisin sanoa, että kun... No vois sanoa, että vähintään lähes 10 vuotta. 10 vuotta? Minkä ikäinen sä oot? Siis mä oon nyt 25 ja kyllä mä muistan, että oon ottanut ihan 15-vuotiaana kiertolle, eli kun kävin yläastetta. Eli sä oot 15-vuotiaasta saakka no. syönyt lääkkeitä unettomuuteen? Niin. Varmaan aikaisemminkin. Ja. Joo. Joo. Minkälainen sitten tota... jos et sä syönyt näitä lääkkeitä, niin minkälainen olo sun silloin, tai et sä pystynyt nukkumaan sitten ollenkaan? No oli vaikea, sä nukutus. Välinhän mulla oli niinkin, että mä otin näitä, että mä en saanut nukutuks niinkä, että mä olin ottanut. Ja sitten kumminkaan, vaikka mä olin ottanut yhden tommosen, niin en kumminkaan saanut, että sit mä joudun ottaa samana yönä toisenkin. Joo, eli sun täytyy nostaa sitä lääkeannosta, että se ei välttämättä se yksi enää pilleri riittänytkään. Niin, no näethän oikeastaan näitä lääkkeitä saisi myös ilman reseptiä silleen maksimissaan 1,9 milligrammasena. Ja joskus mulla oli silleen, että mä otin niitä silleen ilman reseptiä, mutta sitten välillä, kuten nytkin ollut tänä vuonna, että ollut tälle reseptilääkkeenä, joka on 3 milligrammaa. Grammanen, että niitähän ei saa ilman reseptiä. Eli toisin sanoen 15-vuotiaasta saakka sä oot syönyt unettomuuteen lääkkeitä. Miten sitten tää unettomuus vaikutti sun päivittäiseen elämään? Tunsitko sä itses väsyneeksi tai... No siis... Sehän oli, että ihan selvästi silleen, että jos mä en ois ottanut, niin olisi ollut vaikeaa saada unta, eli vaikea, että se, että mä olisin nukahtanut, niin se olisi ollut vähän niin kuin se ongelma tässä. Tai sitten mä olisin varmaan tosi myöhään nukahtanut ja sitten varmaan ehkä sitten herännyt aika myöhään tai jotain vastaavaa. Kävitkö Atte lääkäreillä tai sairaaloissa tämän unettomuuden tähden? No siis... sen takia, kun ilman, että mä olisin käynyt sairaalassa, niin en näe, että olisi ikinä ollut mulla reseptilääkkeenä. Joo. Sehän on se juttu. Missä sairaalassa sä kävit? No, Meilahden Tormisairaala. Meilahden Tormisairaalassa? Kävitkö muissa sairaaloissa? Nyt ainakaan mulla ei ole muistikuvaa. Ja diagnoosi oli unettomuus. Niin. Joo. Hyvä. No niin, sitten tapahtui. No siis mä muistan ihan miten... Joo. Suoraan tämän tälle, että päivää aikaisempana yönä, eli 13. aikaisempana yönä, kun lähdin sinne Keniaan 13.8. aikaisempana yönä, mä otin vielä yhden kerran tätä melatoniinia. Ja sitten, kun me lähdettiin sinne Keniaan, tai lähdin sinne Keniaan, jossa oli myös se parantumiskokous. Mä muistan, mulla oli pari päivää, mä vahingossa vaan unohdin ottaa ja mä sain hyvin unta siellä niin. Ja sitten mä ajattelin, kun mä sitten muistinkin, että ai niin, mulla oli näitä lääkkeitä ja tälleen ja niitä olisi tavallaan niin kuin pitänyt ottaa, niin mä ajattelinkin, että kun mä sainkin siellä hyvin unta ja niin edespäin. Mitä jos mä kokeilisinkin, että jos mä vaan ottaisin silleen, että ihan oikeesti ei saisi kun vähän niinku ihan tavallaan sitten, kun olisi ihan pakko ottaa, että kokeilisin vähän tämmöistä testijuttua. Mutta
nytten. Eli sä jätit siis lääkkeet syömättä sen jälkeen? Niin, sen parin kerran jälkeen, kun mä olin vahingossa unohtanut, niin mä ajattelin, että jos mä jatkaisin tätä huottamista. Sä olit täällä Keniassa tässä massiivisessa super grand mega herätys- ja parantumiskokouksessa. Mitä sä näit siellä parantumiskokouksessa? Mitä sä koit siellä? No mä muistan myös siinä parantumiskokouksessa, kun se oli 17.8. olevassa parantumiskokouksessa. Niin mä muistan, siellä oikeastaan kun julistettiin se parantumisjuttu silloin ekaa kertaa, niin sen julistuksen jälkeen mä oikeastaan muistan semmoisen jutun, että mä tuun siinä jotain pientä tärinää tai ravistelua mun päässä oikeastaan. Ja nyt sen jälkeen mä en oo ottanut näitä ollenkaan, eli tämmöiseen varmaan johonkin 2.5 kuukauteen tai jotenkin sinne päin tää. Vau, wow, Herra on tehnyt valtavan ihmisen, taputetaan Eero! Yahweh. Tunapoanza mtembeleo mkubwa mkubwa zaidi wa Yahweh. The visitation of the Lord God. Mtembeleo wa Bwana Mungu. Father now. Baba sasa. At this hour. Katika saa hii. I ask you to pour the blood of Jesus everywhere here. Ninakuomba ukaimwage damu ya Yesu kila mahali hapa. And set your people free. Na ukawaweke watu wako huru. By the power of the blood. Kwa nguvu za damu. The blood of Jesus. Damu ya Yesu. And I ask you my father. Na nakuuliza babangu. Every disease under the sun, I have commanded you heal. Mia kwa nyiti za mkono. Hallelujah. Kila ugonjwa chini ya jua nimeamrisha sasa. It is finished. Imekwisha. Everybody now receive your healing everywhere. Kila mtu sasa pokeeni uponyaji wenu na kila mahali.